aika kauan. Miettinyt, onko oikeaan suuntaan lähtenyt vai elämäni hukkaan heittänyt. Melkein voisin vakuuttaa, et elämä vois olla parempaa, vaik muutosta en aikaan saa. Tänäänkin oli mukavaa, toisaalta niin tukalaa, kun mä mietin aina vaan. Ei ratkaisuun löydy ollenkaan, siltä musta tuntuu muuten vaan, vai eriköhän turhaan vaan. Ratkaisu ottaa esiin.